Tässä on sitten kolmannen kierroksen tulokset naisten 10 metrin kerroshypyistä. Tonja Kauts on mukavassa johdossa, Julia Propotsuk kuitenkin vielä hyvässä tuntumassa. Ja tässä toinen sivu suomalaiskilpailijoita siis ei mukana ole tässä kilpailussa. 2 kierrostahan on enää jäljellä, 5 kierrosta naisten kilpailuissa. Ja 4. kierros alkaa sitten tästä. Kristiina Vassen eli eteenpäin 3,5 volttia ja taittaen paljon rotaatiota, ja tuo viimeinen hetki tuonne veteen mentäessä on aina se vaarallinen tai vaikeaa, ja se menee tässäkin tilanteessa vähän yli tuo hyppy, ei auta mikään. Näin se on 49 ja 50 Kristiina Vassenin. Katerina Petrikova, arm stand forward, double somersault, 123 position. Se on toiseksi huonoin hänelle. Hänelle toisella kierroksella tuli se 46 pistettä, mutta hän avasi Vassen loistavasti 75 pisteen hypyllä. Katerina Petukova käsiltä eteenpäin 2 volttia koko kierteellä, 3,1 kerrointa Petukovan hypylle. Erinomainen käsinseisonta ja vielä jollain tavalla saa sitä työnnettyä eteenpäin, ei ehkä ylöspäin niinkään, mutta ihan hieno ja siisti hyppy on. Todella siisti hyppy. Petukovan paras hyppy on ollut ensimmäisen kierroksen eteenpäin 3,5 volttinen, josta hän sai 63 pistettä. Nyt tulee vielä puoli pistettä enemmän. Seiskat, puutospuolikkaat jää voimaan. Olisi voinut ehkä odottaa jopa vielä parempia pisteitä, mutta tämäkin riittää oikein hyvin. Villo Kormos hyppää taaksepäin 1,5 volttia 2,5 kierteellä. Se on siisti, oikein siisti. Ei mitään roiskeita veteen tulossa. 7, 6, 6.5, 7, 7.5, 7.5. Tässähän on ihan sama 12. Parasta pääsee loppukilpailuun, ja tässä vaiheessa viidenneksi vasta 57.40 Villo Kormos. Hän on hypännyt ihan tasaisesti, todella tasaisesti, 52 pistettä huonoimmillaan ja nyt 57,4, eli 4 hyppyä tuohon 52 ja 57 väliin. Ja sitten Tonja Kauts, joka johtaa kilpailua 3 kierroksen jälkeen taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. Häneltäkin tulee edelliskierroksella yli 70 pisteen hyppy. Vähän roiskeisempi veteen tulo kuin edelliskierroksella. Se voi estää niiden 7,5 kasien tulon, mitä viimeksi edellishypystä tuli. Mutta hyvähän tämäkin on, erittäin hyvä, vahvat voltit, mutta ei ihan niin hyvä kuin edellinen. No, 67,2 pitää Tonja Kautsin edelleen ykkösenä. Seiskat jäävät voimaan. Kristiina Šeška Valko-Venäjältä taaksepäin 3,5 volttia kerien 18 vasta 3 kierroksen jälkeen, eli tässä täytyy nyt tulla erinomainen hyppy, jotta hän pääsisi lähemmäksi sitä 12 parhaan joukkoa, ja sitten olisi viimeisellä hypyllä vielä venyttävä sinne sisään. Nyt ei ehkä ihan niin hyvää voi odottaa, että hän 18 sieltä kärkitusinaan pomppaisi yhden hypyn turvin. Sen pitäisi olla liki täydellinen, ja tähän astihan kisa ei ole tietysti kovin hyvin Šeškalla mennyt. Eikä mene nytkään, se jää vajaaksi. Voi että, se oli lähellä. Siinä oli todella lähellä olla hyvä hyppy, mutta niin kuin näette, jalat jäävät sinne tavallaan roikkumaan, eli hän ei saa vedettyä sitä viimeistä kerää auki ennen veteen tuloa. Ja 44,5 pistettä, ja nyt alkaa olla aivan selvää, että Kristiina Šeškaa ei
loppukilpailussa nähdä. Reisinger, reverse 2.5 Sofia Reisinger on 16 eli pari pykälää Tseskan edellä. Siinä on kuitenkin ulospäin 2,5-volttinen tulossa Reisingerilta, jolla ei ole kuin 2,8 kerrointa. Se on kohtalaisen hyvä, mutta siitä täytyy sitten saada niin hyvä hyppy, että tuo pikkuisen alhainen kerroinkaan ei sitten haittaisi. Ei tule mitään, siinä menee sitten täysin yli tuo hyppy ja siitä ei tule Sofia Reisingerille pisteitä paljonkaan. Ja tässä on nyt 2 viimeksi nähtyä hyppyä olleet sitten jo ratkaiseva heikkoja siihen nähden, että heillä sen paremmin Kristiina Cheskalla kuin tässä Sofia Reisingerilla ei ole asiaa loppukilpailuun. Ranskan Laura Marino on sitten seuraava hyppääjämme, joka on sitten tukevasti kiinni siellä loppukilpailupaikalla 6. 3 kierroksen jälkeen. Nyt lähdetään käsin seisonnasta taaksepäin 2 volttia, 1,5 kierrettä ja 3,2 kerrointa, eli Laura Marino onnistuessaan pystyy tästä tekemään sellaisen hypyn tai ottamaan sellaiset pisteet, että varmistelee tuota loppukilpailupaikkaansa. Tukeva käsin seisonta, ei huoju, ei horju. Ja siitä lähtee ihan mukavasti. Pikkuisen on roiskeinen veteen tulo ja yli tuntuinen, mutta ja siellä aukeavat jalat ojennuksesta tässä vaiheessa. Siitä ehdottomasti vähennetään. Ja kyllä siinä on vähän vajaa tuo hyppy itse asiassa, mutta kuutoset voimaan 57-60 ja Laura Marinolle aikaisempien onnistumisten lisäksi tämä riittää varsin mainiosti edelleen pysymään hyvin tukevasti loppukilpailupaikassa kiinni. Ellen Ek oli jaetulla 16 sijalla taaksepäin 2,5 volttia taittaen on tulossa 2,9 nuorelle ruotsalaiselle tässä. Kerrointa 19 ikävuotta, itse asiassa 18 vielä kesäkuussa täyttää 19 vuotta Ellen. Vajaaksi jää. Se on lähellä myös taas kerran, niinhän ne kovin usein ovat nämä. Pikkusen liian hidas. Hitaat voltit, hitaasti aukaisee kerän ja näinpä sitten ollaan vajaasti. Yli 50 pisteen kuitenkin, sekin on yllättävän paljon tästä, mutta ei todellakaan auta Elleniä sinne 12 joukkoa päin. Ganna Krasnolslik 9. ei voi olla vielä ihan varma, tai missään tapauksessa ei voi olla 12 parhaan joukosta varma. Taaksepäin 2,5 volttia taittaa hänelläkin, niin kuin Ellen Ekillä, ja sehän oli 2,9 kertoinen. Ei voi epäonnistua. Mielellään 60 pisteen hyppy. Se vaatisi 7,5. Ei siis ollenkaan hänelle mahdoton tehtävä. Se on hieno. Se on hieno. Paineen alla hyvä hyppy. Aavistuksen roiskeita tietysti on, että ei se nyt täydellinen tuo veteen tulo ole. Ja niin kuin sanottu, suurimman osan pistevähennyksistä tehdään tuolta veteen tulon perusteella. 6,5 sinne jää voimaan. Ei nyt tule ihan sitä 60, mutta ihan riittävän lähelle, jotta Krasnolslik edelleen on kiinni loppukilpailupaikassa. Georgia Ward saa yleisöltä, totta kai lontoolaisyleisöltä, huikeat suosionosoitukset. Hän on 8. brittihyppääjä ennen tätä eteenpäin 3,5 volttia taittaen hyppyä, jossa Wardilla on siis kerrointa tasan 3. Ai, se olisi pitänyt onnistua paremmin. Siellä on kyllä alla 60 pisteen yli mennyttä hyppyä, joten ei tämä vielä kaikkea romuta, mutta kyllä nyt katsotaan sitten mitä tästä tulee. 50 pistettä tästä ei saa millään Ward, mutta kuinka paljon alle? No ei paljon alle, 46,5. 10.
tässä vaiheessa Georgia Ward ja siellä on vielä hyppääjiä tulossa. Katsotaanpas montako, 4 kappaletta. Eli siinä kinthaallahan se on Wardin kohdalla. Onko hän tämän 4. eli viimeistä edellisen kierroksen jälkeen vielä kiinni siinä loppukilpailupaikassa. Celine Van Duyn lähtee käsin seisonnasta taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä. Tämä on se 3,2 kertoiminen. Kauniisti nousee tuohon käsin seisontaan. Pikkuisen kiireinen. Siltä se tuntui, että ei ehkä jaksanut pitää itseään siinä käsin seisonnassa niin pitkään kuin olisi ehkä pitänyt. 62.40 ja Van Duynhan on hyvin kiinni tuossa paikassa loppukilpailuun. Celine Wardin edelle menee muuten tässä esimerkiksi. Sitten annetuksen 20. eli sieltä ei enää tulla 12 joukkoon, vaikka 2 hyppyä toki on jäljellä. Ja varsinkin kun kaikki on mennyt aika vaatimattomasti norjalaisella. Nyt tulee siis sisäänpäin 2,5 volttia taittaen 2,8. Ai kun on roiskeinen veteen tulo. Hän on kuitenkin, voi sanoa, suhteellisen lähellä ottaa tästä kyllä isoimmat pisteensä. Hänhän ei ole, Tuksen ei ole päässyt 40 pisteeseen. Tämä voisi sellainen olla ja onkin 42 pistettä. Alle 40 pisteen tähän mennessä kaikki. Maria Kurjo, viimeistä edellinen kierroksen hyppääjistä ja on ollut loistava. On 3. taaksepäin 2,5 volttia tulossa taittaen. Kaikki edelliset hypyt yli 60 pisteen. No nyt menee vähän yli. Kyllä se ihan riittävän hyvä on siihen nähden, että ei tässä loppukilpailupaikkaa olla menettämässä. Maria Kurjolla on niin hyvät pisteet ja ero tuohon 12 sijaan on valtava, mutta ei tämä hänen parhaita hyppyjään ole. No nyt nähdään sitten se ensimmäinen alle 60 pisteen hyppy Marjalta. Ja sitten Julia Propopchuk. Nyt nähdään sitten käsin seisonnasta lähtevä hyppy. Se onkin mielenkiintoista nähdä, koska Julia Propopchuk, te jotka katsoitte tuon sekapari-kilpailu, jossa Ukraina jäi kakkoseksi aika pitkälle sen takia, että Propopchuk joutui ottamaan uusiksi käsin seisonnan ja menetti siinä 2 pistettä joka tuomarin pisteistä. Nyt seisoo hyvin. Taaksepäin 3 volttia ja hieno. Oi. Nyt ei ollut mitään vapinaa siinä. Tämä on yksi parhaista, ellei paras hyppy, mitä olemme tänään nähneet. Tonja Kautsillahan on 72 pisteen hyppy ja Julia Propopchukin edellishyppy 73,95. Nyt 75,9 ja se on illan paras tai päivän paras hyppy. Ainoastaan se ensimmäisen kierroksen pikkuinen epäonnistuminen, joka jätti ton Julia Propopchukin alle 60 pisteeseen, pitää hänet nyt kakkosena edelleen. Eipäs pidäkään, tämähän meneekin 0,15 edelle, kyllä. Nyt se nousee sitten tuo Ukrainan Propopchuk, tai hän nousee sinne Tonja Kautsin edelle. Ja 12 on Liettuan Green, jolla on vain vähän reilun pisteen ero Georgia Wardiin, joka putosi sitten epäonnistumisensa jälkeen tuonne 13 sijalle. 1 kierros vielä jäljellä. Näin lähtee sitten Noemi Patki viimeiseen hyppyynsä. Se on taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä. 3,2. 10 metrin kerroshyppyjen 20 naiskilpailijaa hyppäävät siis
paikasta illan finaaliin, johon pääsee 12 parasta. Noemi Patki on heidän joukossaan tukevalla otteella ennen tätä hyppyä. Ja vaikka ei 28-vuotiaan kokeneen Patkin hyppy ole ehkä hänen parhaitaan tai ei olekaan tässä kilpailussa, niin kyllä tästä nyt sen verran pisteitä tulee, että hän sinne loppukilpailuun on hyvin todennäköisesti menossa. 54,4. Ihan kohtalainen. 2 ensimmäistä hyppyä aivan loistavia, yli 60 pisteen hyppyjä, sitten vähän yli 40 pisteen ja nyt pari 50 pisteen ylittävää. Isabella Svantesson on ihan vihoviimeisenä, hänellä oli jo pari kilpailussa melkoisia vaikeuksia, mutta hän hakee täältä vain kokemusta. 19 vuotta kesällä, heinäkuussa tulee 20 vuotta täyteen, joten aikaa vielä on. No niin, tämä oli varmaan Svantessonin muuten paras hyppy tässä kilpailussa. Hyppää kyllä pituutta melko tavalla. Vähän on polvet koukussa. Mutta 47,85. Pari pistettä enemmän suurin piirtein kuin edellinen paras hyppy. Eli päättää kilpailun kuitenkin hyvin, vaikka todennäköisesti jää tässä viimeiseksi tässä karsinnassa. Kristiina Vassen 6. ennen tätä taaksepäin 2,5 volttia puolella kierteellä. Puolella toista kierteellä tietysti 3,2 saksalaisen hypyssä kerroin. Siisti, todella siisti hyppy. Kristiina Vassen tekee kertakaikkisen hyvän hypyn. Kristiinahan otti jo 75 pistettä avaushypystä ja se nuotitti tätä kilpailua hyvään malliin. Ja nyt tulee toinen yli 70 pisteen hyppy ja yli 300 pisteeseen päätyy Kristiina Vassen ja kyllä se hymy olisi saanut olla vähän leveämpi noin hyvän onnistumisen jälkeen, ei missään tapauksessa epäonnistumisen. Jekaterina Petukova, vähän vaihtelevaa on ollut, toki ihan koko ajan Petukova on menossa ollut tuonne loppukilpailuun niin nytkin, mutta ei vielä mitään sellaista häikäisevää ole Petukova onnistunut meille esittämään. Ehkä nyt taaksepäin 2,5 volttia puolella toista kierteellä häneltäkin. Ei. Edelleen sellainen pieni ajoitus. Virhe, veteen tulo ei ole siisti. Ojennukset sen sijaan ovat erityisen siistit. Melkein 60 pistettä, kun kuutta puolta jää voimaan. Menee siis loppukilpailuun oikein reilulla erolla, ei mitään hätää. Villo Kormos 10. vasta. Hänellä on pikkuisen jännät paikat eteenpäin 3,5 volttia taittaen 3 tasan. Tässähän on nyt sitten vaarana se ylimeno ja sehän sieltä tulee. Aikamoiset kinesioteipit ovat tuolla kaulan seutuvilla, eli siellä lihastuntumaa yritetään parantaa. Siellä kyllä joku ongelma täytyy olla, muuten ei tuollaisia teippauksia kyllä tehtäisi, vaikka nuo kinesioteipit eivät varsinaisia tukiteippejä ole, vaan sellaista lihastuntumaa parantavia. 31,50 ja se tarkoittaa, että unkarilaisia ei tänään nähdä tuolla loppukilpailussa, koska Villo Kormos putoaa kyllä nyt niin kauas, nyt jo 10. ja siellähän on jo ollut selvää, että Zofia Reisiger ei tule olemaan kisassa mukana. Tonja Couch tippui 2. edelliskierroksen jälkeen, on ollut huiman hyvä. Ja niin on nytkin aivan uskomattoman kaunis. Tässä on yksi kultamitali suosikeista, tai toinen heistä. Julia Propopchuk, Tonja Couch ennakkoon ajatellen ovat ne suurimmat suosikit, ja tämä on kyllä häikäisevä hyppy. 71,4. Aika ilmeettömästi Tonja Couch tämän asian ottaa, mutta täytyy sisällä tuntua hyvältä kuitenkin tuo hypyn onnistuminen. Kristiina Sheska, kuten sanoin jo edelliskierroksella, ei tule kyllä
selviytymään 12 joukkoon. Tässä on helppo 2,6 kertoiminen hyppy ja se pitäisi onnistua täydellisesti, mutta kun se ei kovin todennäköistä ole. Taaksepäin 2,5 volttia puolella kierteellä. Yleensä tämän taaksepäin kierrehypyn tekee kilpailijat puolella toista kierteellä, mutta vielä tässä vaiheessa Seska ei ole ihan sillä tasolla, että pystyisi sen koko kierteen tähän vielä ottamaan mukaan. Tämä on kuitenkin hänen ehkä paras hyppynsä. 50 pisteeseen ei Seska ole yltänyt, yltääkö nyt? Ei ihan, mutta kuten sanottu, paras hyppy häneltä tässä kilpailussa. Sofia Reisiger, se oli jo selvää epäonnistumisen jälkeen, että Reisiger edellisen kierroksen, että ei pääse loppukilpailuun. 26-vuotias on pettynyt. Se näkyy ilmeistä taaksepäin 1,5 volttia, 2,5 kierrettä, 2,8 vaikeutta. Se ei kyllä tule viemään millään ilveellä enää Sofia Reisigeria loppukilpailuun, kun se edellisen kierroksen hyppy oli se 28 pisteen hyppy. Ja taas sellainen kammottava vesisuihku sieltä tulee, eli osoittaa tuo. Se ei ole pelkästään se, että siinä vesi lentää, vaan siitä pystyy hyvin päättelemään, että se veteen tulo ei ole siisti. Silloin kun se on siisti, siihen ei jää sitä niin sanottua reikää lainkaan ja se kuuluu se paperin repäisystä tuleva ääni, kun veden pinta rikkoutuu. Tuossa se ei ollut lähelläkään. Sofia Reisiger siis ulkona loppukilpailusta. Laura Marino on sen sijaan siellä sisällä, ellei nyt ihan nollille pisteille tule, niin sitten voi mennä tiukiksi. Hän on neljäntenä ennen tätä taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä hyppyään. Reisiger veti siihen 2,5 kierrettä, Marino 1,5. Mutta 2,5 volttia, kun 1,5 oli Reisigerilla. Pikkuisen ojennukset hajoavat tuolla. Ja siinä on kyllä selvästi huonoin hyppy nyt tällä hetkellä Laura Marinon sarjaan. Ei tule sellaista hyppyä, joka olisi nyt ihan viimeisen sinetin laita. Vain 40 pistettä ja 7. Huhhuh. Tulinkohan sanoneeksi liian aikaisin, että Laura Marino on varmasti sisällä. Ei se nyt ehkä ihan varmaa vielä ole. Oho. Ellen Ek. Eteenpäin 3,5 volttia. Taittaen 3 tasan. Ruotsalaisen hyppy. Kaukaa hyppää. Eikä ihan ehdi. Tässä on vähän sitä hitautta noissa volteissa Ellen Ekillä ollut läpi kilpailun. Niin myös tässä. Ei valmistu tuo hyppy veteen tultaessa. Mutta nuori Ellen Ek on myös hakemassa enemmänkin kokemusta kuin vielä välttämättä sitä loppukilpailupaikkaa. 13. eli ulos loppukilpailusta jo tässä vaiheessa. Näin on siellä valmiina Ganna Krasnoslik 8. sijalla. Sieltä lähtee ulospäin 2,5 volttia. Kerien 2,8 kerrointa, ei siis mikään kaikkein vaikeimpia hyppyjä, joten Sanna tarvitsee totta kai hyvän onnistumisen. Aika hitaat voltit jälleen, mutta ehtii yllättävänkin hyvin siihen nähden, mutta on totta kai vähän vaikeuksissa tuossa veteen tulon kohdalla. 50 pisteen yli pitäisi mennä. No menee niukasti. Kyllä, 51-80 nostaa hänet kuitenkin 5, joka riittää kyllä ilman muuta sitten pitämään hänet 12 joukossa. Ei tässä enää ole niin monta tulossa. 2, 3, 5 vain on tulossa. Juu, se on varmaa nyt.
Georgia Wardilla kaikkea muuta kuin varmaa. Hän tippui 9. sieltä 13. edelliskierroksella ja nyt hyppää sitten sisäänpäin 3,5 volttia kerien 3,2 kerrointa, eli vaikea hyppy, mutta veteen tuloa lukuun ottamatta oikein hyvä. Kyllä tämä riittää. Tulee nimittäin reilusti yli 50 pistettä ja siellä on näitä epäonnistumisia tullut. Kyllä, se on yli 60 pistettä ja viidenneksi ja se on selvä. Se on myös selvä, että hän menee nimittäin Krasnolsykin edelle, kyllä. Ja näin ollen se on ihan varmaa, että hän menee. Celine Van Duyn. Siinä on sitten tiukka paikka hänellä 11, eli tähän mennessä kaikki hyvin, mutta nyt ei saa epäonnistua. Taaksepäin 2,5 volttia taittaen 2,9 kerrointa ja ehdottomasti yli 50 pisteen pitää päästä. Sen verran tiukkaa tuossa 12 tuntumassa on. Erittäin hyvä, erittäin hyvä. Totta kai tuo roiske tuolla veteen tulossa kertoo tuomareille, että siinä ei kaikki ole kohdallaan, mutta se on kuitenkin ihan siedettävän hyvä. Pikkuisen vajaa se on tuo veteen tulo, mutta yli 53-65 ja riittää. On 7 tässä vaiheessa, kun enää 3 kilpailijaa on tulossa alas. Ja tässähän on Anne Tuxen, joka jää viimeiseksi, ellei sitten jää viimeistä edelliseksi. Niin joo, viimeistä edelliseksi. Isabelle Svantessonhan siellä Ruotsista on vielä heikompi, joten tästä ei ole uhkaa, joten ei siellä ole kuin 2 kilpailijaa, jotka menee enää ohi näistä muun muassa äsken hypänneestä Van Duynista, joten se on selvää, että Van Duyn on loppukilpailussa mukana. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä tulee Tuxenilta. No niin, se on ehkäpä, tai ei mitään ehkäpä, se on ilman muuta ylivoimaisesti hänen paras hyppynsä. Ja tekee sen sarjansa vaikeimpaan hyppyyn, joten sieltä tulee pisteitäkin yli 50, ensimmäistä kertaa yli 50. Juuri ja juuri yli 200 pisteen pääsee Tuxen, kun yli 300 pisteen menee 3 kilpailijaa tässä. Tai 4, koska Marja Kurjollahan on vielä hyppyjäljellä ja hänellä on siihen mahdollisuus. Ja eihän se nyt ole varmaa, että Propopchuk menee, mutta kyllähän se nyt näyttää siltä. Hänen ei tarvitse enää paljon hyppiä. Oi. Marja Kurjolla ei ole mitään pelkoa pudota loppukilpailusta, mutta siihen 300 pisteeseen ei taida ihan välttämättä nyt yltää, kun tulee aikamoisen heikko esitys. No 50 pistettä riittää kyllä 300 pisteeseen. Tuleeko se tästä? Ei tule. 44,8 ja jää sinne 294. On 3. nyt ja 1 kilpailija kun tulee, niin tippuu todennäköisesti lopulta 4. Ja edelleen muistutetaan se, että nämä pisteet, mitä tässä alkukilpailussa on hypyistä saatu, ne nollataan. 12 parasta lähtee nollilta sitten tuohon loppukilpailuun. Ainoa mikä tästä jää jäljelle on se, että käännetyssä paremmuusjärjestyksessä tuo loppukilpailu hypätään. Taaksepäin 2,5 volttia 1,5 kierteellä oli tämä ja se on huippuhyppy. Aivan huippuhyppy. Niin teki Tanja Kautskin ja heillähän ei ollut kuin 1 piste suurin piirtein eroa 4 hypyn jälkeen. Ja nyt katsotaan pitääkö Propopchuk ykköspaikkansa. Ei pidä. 2. menee. Jää siis vajaan pisteen coachille ja coach on karsinnan voittaja, alkukilpailun voittaja ja hyppää sitten loppukilpailussa viimeisenä, mutta sillä ei ole muuta merkitystä kuin tuo mahdollinen, onko se etu sitten edes ollenkaan se, että hyppää viimeisenä, mutta tässä on 10 kärki, joka menee ja 2 vielä seuraavalta sivulta loppukilpailuun. Eli Alain Kalonji menee, 2 ranskalaista ihan vihoviimeisenä, mutta Julia Timoshina putoaa ulos loppukilpailusta. Sitä voi pitää yllätyksenä. So, ladies and gentlemen, that does indeed conclude our first session of the morning.